Ja älä suuto, mut ne pyysi mut tekee pornoa. No, älä huuda, mä sanoin, että älä suutu. Ja muistakaahan, että tää on se sunnuntaisarja, teidän joka ikinen kommentti vaikuttaa, joten kommentoi, tykkää muiden kommenteista, mitä sä haluaisit nähdä just tällä kanavalla, just seuraavana sunnuntaina. Ai vittu, man. Joo, oikein paljon tervetuloa ja hyvää sunnuntaita kaikille. Kyllä, viime video tehtiin taas Konttisen kanssa, Konttinen kuvasi ja meillä oli hauskaa ja kiitos siitä videosta. Tänään, ottakaa tätä vieläkin on jäljellä. Tänään tehdään paljon toivottu video häröjä puheluita julkisella paikalla osa 2. Tehtiin tästä aikaisemmin osa 1 ja oli hullu. Viime kerta oli kyllä hitti ja sitä suuremmalla syyllä me haluttiin lähteä vääntämään tästä toinen osa. Konttinen halusi tulla tähän messiin, niin mehän otettiin se messiin. Big shoutout TV Konttinen, ottakaa haltuun se YouTube! Tänään tulee entistä härömpää läppää ja entistä härömpiä paikkoja. Katsotaan, miten kiusallisia tilanteisiin päädytään. Mutta jos tää video saa 15 000 tykkäystä, niin me tehdään kolmas osa. Nyt me lähdetään triplaa. Musta tuntuu, että mä istun tässä niinku turpakin ja tälleen oli silleen yeah. No, haluatko sanoa jotain? Mennään tripla. No. Mennään tripla. Otettiin Jägermeisteri äsken. No niin, luukko kii. Siellä on. Ei vi***. Tarvii linssisuojuksen. No, on vähän vaikea jutella. On kuitenkin niin aikana aamu, mä just kato herännyt, niin mä oon niin väsynyt. Mennään. Mitä vi***a? Mitä vi***a, man? Bro. Moi. No niin, me ollaan triplassa. Luikan kanssa ja itseasiassa viime osassa käytiin myös täällä. Tää on niinku hyvä paikka. Täällä on paljon erilaisia spotteja, missä voi vähän niinku silleen olla undercover. Todellakin. Täällä on myös vartijoita. No hei, ne nyt haittaa mitään. Ei niin, pitää mennä trollaamaan. Ränkätään niitäkin. Joo. Mut etsitään nyt joku hyvä paikka ja VV, sä saat aloittaa. Ai, vieras laitetaan aloittaa. Okei. Mä voin aloittaa. No niin, kyllä. Let's go. Liukuportaat. Se on siis. Ihan jees. Mulla tänään ihan vitomoinen vesiripuli koko päivä. Joo, siis mä äsken kävin just paskalla. Toivottavasti ei tuu. Ei vittu. Meinaa tulla housuun, niin saatana. Mene. Kun mä en tiedä, missä täällä on vittu. Missä sä oot? Evena, mun on pakko käydä vessassa nyt. Anteeksi. Ei saatana. Nyt on vittu. Nyt on hätä. Hei mä haluaisin kysyä vaan. Sä oot niinku, mä voin sulle kertoa mitä vaan vai mitä? Hyvä. Onko sun mielestä outoa, et eilen siis, kun tää muija, ketä mä äsken tapasin vähän aikaa sit, niin mä söin niinku sinihomejuustoa sen varpaiden välissä. Sillä oli joku ihme jalkafetissi. Niin, ja mä itekin kiihotuin siitä. Onks se mun mielestä niinku, mitä mieltä sä oot siitä? Tinder dateille just menossa. Mä muuten ostin aika hauskat alkkarit itselleni. Mä en tiedä tykkääksä Mimmi, mutta mulla on semmoset miestringit, tiiäksä. Niin, no se on just silleen, että se joko tykkää tai ei, jos me päästään siis ensinnäkin edes petihommiin. Mut jos päästään, niin se voi olla oikeesti aika nättiä. Tiedätkö vähän jotain uutta? Jep. Ei kun siis mulla on ollut pitkään mielessä se, että mä halusin koittaa jotain sellaista enemmän seksuaalista. Vähän tiedätkö silleen, että jotain valokuvia ja vaatteita tai ei vaatteita. Niin siinä voisi olla jotain semmosia kahleita tai... Mites tykkäät sä tulikummassa steariinista? Se jättää jäljen, mutta se tuntuu varmaan kyllä ihan kivalta. Niin, kyllä. Kunnon raviruoska. Eikö siinä vähän se ongelma, että mä vähän semmosia vanhempia haluaisin. Että en mä niinku sellaiset... Ei ne voi olla kyllä mitään ihan sellaisia nuoria. Tietynlainen semmonen mumma fetissä. Joo, ei mitään. Joo, ei kyllä siitä pitää tehdä selvää jälkeä sitten, niin... Hoidetaan ne kuvaukset tossa tunnin päästä, niin... Joo, mä käyn vähän katsota kyselen vielä täältä triplasta, jos täällä olisi ihmisiä, ketkä haluais lähteä messiin. Semmosia kuuliikin voi käyttää. Joo, ei mitään. Moro vaan. Mä oon niin ammattitaitoinen piilokuvaaja, et Konttinen itsekin luuli, et mä kuvaan. Joo, mutta se on vaan tässä. Niin. Se on niinku liian hyvä kuvaama. Toistaiseksi menee ihan hyvin. Nyt on arkipäivä vielä, niin täällä on aika vähän jengiä, mutta kyllä tästä hyvä tulee. Konttinen on kato messissä, niin Konttinen vähän vetää täällä. Jep. Vetää omaa jerryä. Oliks vaikeet? Ei oo ihmisiä. Ei oo ihmisiä, mutta yllättävän helppoa oli kyllä toi puhuminen. Todellakin. Ihan yllätynyt. No ei siinä mitään siis kauhean ihmeellistä. Se oli joskus silloin, kun mä olin 10 vuotta.
Joo, mä ajattin hirvikolari silloin. Ja silloin meni vaan sen kives. En mä tiedä, ne lääkärit yritti paikkailla sitä jotenkin, mutta se oli ihan riakaleena. Kyllä se toimii. Kaikki niinku toimii, pelittää, mutta se on vähän niinku silleen oudon näköinen. Joo, en mä siis, siinä oli tarkoitus, että ne olisi antanut siihen jonkun antibioottikuurin. Mutta eihän se nyt sit tietenkään sitä itse kivestä pelasta. No välillä se on siis, välillä se on sanonut silleen, miksi et sä tuu tyylisesti. Mä sanoin, että no en mä voi mitään, mut puuttuu toinen kives. Niin, no siis aika hauska. Mut ei, ei sillä muuten, sillä mennään ja eletään. Ja kyllä mä mietin, että sinne voisi jonkun implantin laittaa. Pysyy muodossaan sen jälkeen. Niin. Joo. Yeah. No ei mitään, mä voin tulla sinne. Joo, jes. Se ei sinänsä yllätä, että nopeat mäkkärit tähän väliin. Kyllä meidän pitää nopea safkaakin niinku tän kaiken pränkkäilyn ohella. Mac flavor fries, cheese and jalapeno. Ei tekee jotain ennätyksiä tän Suomen syömisen kanssa. Iso vatsa. Monta sä otit näitä? Neljä. Yksi jäljellä vielä. Mä oon syönyt puolikkaan hampurilaisen sijaan, josko tää on vetänyt kokonaisen hampurilaisen 3 chili cheese topsia. Arkkaa mitä mä kävin eilenkin, mäkin syin. Okei. Okay. Joo. Mit mä saatiin shok? Mä otan ton kohteliaisuuden. Me ajateltiin, että me mennään seuraavaksi Hernesaaren rantaa kattoo, onko siellä niinku ulkoilijoita, koska niitä on hyvä jäynää. Ja isoin tähti on Robert Annesto aloittaa. Aplodeja. Jumakauta. Häh? Nyt tulee hyvä. Täällä nyt aika lintupongari saatana. Kurkia ja metsoja. Et sä voi tulla julkisille paikoille vaan silleen niinku anaalitappi sun perseessä. Haloo? Ei oo mitään järkeä. No en oo ihan varma miten se Mimmi tohon äsken reagoi, kun mä puhuin niinku anaalitappista perseessä julkisilla paikoilla. Mut en mä tiedä, kai se jollekin on normaali. Tykkää jos sulla on ikinä ollut anaalitappi perseessä julkisilla paikoilla. Se vene uppos. Ja se meni perässä. Pohja. Ei se ankkuri vaan se mies. Se meni sinne ja sitä ei nyt saatu ikin noukittua sieltä ylös. Joo, ei. Ei aina riitä. No on se ihan helvetin tyhmää kyllä. Se oli varmaan kännis. Ajaa jonnekin ojaa. Mä olin ihan silleen lukut, että pitäis olla se, että joo, että se vene uppas tos yks päivä. Se meni sinne pohjaan mukana. Ei se ankkuri vaan se mies. Se jäi sinne pohjaan. Se on varmaan kännissä, että on jätkä kattomaan. Täällä on muuten hyviä paikkoja. Täällä on niinku noita tollasia penkkejä, mutta jos me aloittais naamareaktio, niin me ei oikein sitä saada, kun me ei päästä tonne puolelle. Meneekö Konttinen vai Roope seuraavaksi? Meikä menee seuraavaksi. Mihin sä meet? Johonkin, missä on hyvä spotti. Tuollainen mieltä valaiseva vastaus. No sä tiedät silloin yhdessä vaiheessa, kun mä sain niitä IG-folleja aika paljon, josta mä tein niitä mallihommia, niin mulle tuli viesti yhdestä mestasta. Ja älä suuto, mut ne pyysi mut tekee pornoa. No, älä huuda, mä sanoin, että älä suutu. Muutenkin, mitä? Eikö mä haluun tehdä sitä? Ihan vittu oikeesti. Sä aina sanoit, että tee sitä just mitä sä haluut. Mä olin just dateille ja mä söin johon muijan se persettä. Se vittu piaras suoraan mun naamaa, siis kelaa. No, nykyään kaikki milleniaalit on vaan silleen, että joo, että syö sitä persettä tälleen näin. Sitten kun mä en oo siis ennen tehnyt sitä. Sitten mä olin että ok, kokeillaan ja sit ei se ollutkaan mikään paras kokemus. Onks äijä itse koskaan kokeillut? Mielenkiintoista keissiä. Siis mä muutenkin, siis sillä muijalla, ketä mä just nussin, niin sillä oli joku ihan ihme siis persefetissi siis ylipäätään. Että se niinku ois halunnut tunkea jonkun vibraattorin niinku mun perseeseen kanssa. No vittu niin. Joo. Kai noihinkin oppii sit jollain tavalla. Se on vähän kuin niinku aluksi ei tykännyt bissestä, mut sit vaan opetteli juomaan, niin sit mausta alkoi tykkää. Jep. Kyllä, mut ei mitään, niin tsiikataan. Okei, okay. Noni. Jes, mo. Älyttömän kova.
Älyttävän kova. Tuo oli hyvä. Tuo oli sikas smoothisti, että se kun pystyi heittämään sen roskaan. Joo, se on. Hei arvoin, mitä tossa kuvat. Yksi töjät, yksi huikka. Ai tehtiin, että se on tossa. Kuulut. Okei, ihan vitu hyvä. Tuliko se tytöt mitään reaktio? Mä heitin aika häröisetti. Joo, se katto sua. Okei. Joo, se kääni tälleen näin. Sit se tota, se oli tyyli räpläs luuria. Sit sä heitit tota vittu, että mikä tämä nussi viime viikosta. Se pisti puhelimen tälle ja sit se katteli johon tonne niinku sivulle päin. Sit kun se lähetti, se otti puhelimen takas, se oli mitään vittu. Kuvattiin vajaa puoli vuotta sitten yksi töet, yksi huikka haaste. Et jos joku haluaisi vielä nähdä siitä semmosen kakkososan, niin suosittelen keinolla tai toisella sen näyttämään. Ja muistakaahan, että tää on se sunnuntaisarja, teidän joka ikinen kommentti vaikuttaa, joten kommentoi, tykkää muiden kommenteista, mitä sä haluaisit nähdä just tällä kanavalla, just seuraavana sunnuntaina.